Mahtava. Komia kala. Komia. Tänään on meritaimepäivä. Meri on lähes tyyni, pieni usva laskeutunut vedenpintaa veneessä. Täällä on Harri, Jaska ja Ville. Miltä elämä näyttää? Aika mukavalta taas kerran. Taimenen kannalta näyttää aika unelma keliltä, että en tiedä onko taimen otilla, mutta käydään katsomassa vähän. Kalastaja ainakin viihtyy. Eikö se sanonta ole, että se taimen syö vaan tyrskyillä? Vai ottaako se tämmöisenä tyvenenä päivänä? No kyllä se nytkin, mitä viime aikoina on ollut ne tapahtuma, niin ne on silti, ei ne ole siellä pahimmissa tyrskyissä ollut enää näin loppukaudesta. Selvä. Ja nyt päästään ihan ulapalta heittää myös tiettyjä paikkoja niin mihin ei tyrskyllä päästä. Selvä, lähdetään kokeilemaan. Nyt lähdettiin meritaimen jahtiin. Tän ulommaksi Harri ei enää pääse. No ei, ei ole kauheasti enää mielekästä tästä paljon kauemmas mennään. Siellä vesi putoaa sen verta syväksi, mutta näiltä viimeisiltä kiviltä ennen Ruotsiin niin käydään katsomassa, että onko taimenta liikenteessä. Nyt eletään tosiaan marraskuuta ja vesi on täällä ulkomerellä 7 asteista. Nyt on tyyni päivä. Tuule ei yhtään, mutta sitten vanha maininki vielä pikkasen tätä aaltoa tuo, mutta ei aiheuta toimenpiteitä. Sulla on siellä kevennetty rosteri lusikka siiman päässä. Onko joku spesiaali uittotekniikka? No ei, aika tasasta kelausta, välillä pieniä pysähdyksiä. Ja sitten siihen voi vähän oman maan mukaan tehdä vähän väristyksiä ja muuta, mutta kyllä se varmaan on se juttu tässä, että löytää taimenen ja saa sen lusikan sen näkökentään. Niin juuri näin. Eli tärppiväli voi olla pikkasen pidempi kyllä kuin ahvehommissa. Kyllä se voi vähän olla joo. Yksi isäntä sanoi, että joka 10 000 heiton jälkeen hän on saanut aina taimenen. Joo, se ei varmaan ole kauhean kaukana. Jos tuossa olisi laskuri tuossa kelassa, niin kyllä siinä päivän mittaan aika paljon tyhjiä heittoja tulee. Se on ihan tosi. Tulee. Sulla on tosiaan käytössä tämmönen vähän jämäkämpi, pidempi vapaa, eli Spintube Pro Trautti 275, ja sillä saadaan pitkiä heittoja. Se on tavallaan, saadaan haravoitua aika isot alueet, ja se on kumminkin tommonen taimen on voimakas kala, niin se tarvii vähän jämäkkyyttä vavalta. Joo, kyllä täällä pystyy pistämään sitten aika tiukille sen kalan, ettei ei tarvitse niin mahdottoman kauaa väsytellä, että se liikkuu aika rivakasti sitten, kun se on kiinni. Joku miettii sitten minkälainen kela, niin tämmönen 3-tonninen tai 4-tonninen kevyt alumiinikela ja kuitusiimaa voi käyttää tuommoista 0,18-0,20 millistä ihan oman maun mukaan. Ja sä heittelet noitten kivien viereen lähelle saaren rantoja. Joo, että se saattaa tähän aikaan, kun vesi on kylmä, niin saattaa olla hyvinkin todella matalassa se kala. Kannattaa kyllä koluta ihan saaren rannat ja kivien kupeet. Saattaa olla tosiaan hyvin matalassa se kala. Kyllä. No mikä sen taimenen tänne ajaa? No kyllä näillä seuduilla ainakin on, niin varmaan se pääasiallinen sapuska on kolmipiikki. Ja sitä kerääntyy näihin matalikoihin, niin totta kai sinne, missä on ruokaa, niin petokala sitten löytyy sieltä, taikka ei löydy. Juuri näin. Mut mukavaa tää on tää maisema. Maisema kävi käsin kosketeltavissa. Tosiaan veneessä on isi Jasu. Miltä elämä näyttää? Elämä on ihan hienoa. Täällä aavan reunalla ulapalla. Ei täältä huolta huomisesta. Juuri näin. Ja Porin karhu Ville pärjäilee kans. Mä heittelen maata isommat tai perästä pojista, mitä pojit jää. Ja se on aika hienoa olla täällä aavareunassa tällä. Ei kauheasti keikut. Harvinaista herkkuu, komiaa on. Juuri näin. Siinä näkee hyvin kun
tosiaan ei tuule yhtään. Vanha maininki käy, se veulaa tätä. Miksi Harri tätä kutsuttiin? No en mä tiedä, mä sanon tätä rasvalaineeksi, että tää on semmonen, mikä mulla aina niin aiheuttaa vähän tasapaino aistiin hankaluuksia. Kyllä, kyllä. Että semmonen isompi, terävämpi aalto, ei mitään, mutta sit kun on tommonen loiva maininki, niin se... Juuri näin, se juuri vähän... näin. Mut se johtuu varmaan siitä, kun sä et oo tarpeeksi käynyt kalassa. Ei, niin... se täytyy varmaan vielä muutama vuosi. meneillä, niin ehkä se rupeaa sitten sujuu. Juuri näin. Ei mitään. Lähdetään katsoa, että antaako Ahti meille edes pyörähdystä vieheen perässä. Mikä, Ville, sulla on paras muisto Meritaimen reissuilta? Eilin. Mitä silloin tapahtui? Lähdettiin vähän kokeilemaan onneemme ja tuo... Oli semmoinen... Sanotaan, että, niin kuin, että puoli nätti päivää ja aurinko paistanut, mutta päästiin vähän tuolta tulopaltakin kokeilemaan. Ja kummallista oli se, että ei ollut niin sanotusti tärppejä tapahtumia juuri lainkaan. Sitten mentiin yhden karikoreunaan, mistä meidän kaverin oli saukko. Ja siihen sitten kunnari heitti ensimmäisen heiton siihen paikkaan. Ja oliko se 64 senttinen taimen tuli sieltä, niin tuo, sanotaan, että jossain se paras taimen muisto on, niin ainakin tuorein. Ai yes! Yes! Ei, on 3-4 kiloa. Yes! Kummer saa tekkalaa! Mikä on tunnelma nyt? Ruotsalaisuuden päivä, Svenu Pelle! Joo! Ikäänä sanonut jotain! Näin se välillä yllättää. Se on tiukan päivän jälkeen, kun onnistuu. Niin... No teillä jatku kala. Mitä tapahtui sen jälkeen, kun kala oli saatu? Käytiin Ouras saunas, syötiin ripsit ja tuo... Sitten jälkiruuaksi pari tuntia kalastusta ja sitten tuleekin tähän vuoden aikaa jo pimeä, niin tuo. Sitten täytyy ruveta liikkumaan kotisatamaa päin, mutta oli hieno päivä. Varmasti. Hieno päivä kyllä. Täällä heitetään perhoa taimenelle. Mitä siellä on siiman päässä? Täällä on tommonen pieni tinseli ja sitten tommonen pinkki katka. Pinkki katka ja tinseli. Tinseli on vähän niinku jäljittelee kolmipiikkiä ja... Pinkki katka, niin elittelee katka. Minkälainen on sitten uitto? Saa olla aika nopeeta uittoa nytte. Saa sen taimenen reagoimaan. Ja nyt vielä varsinkin, kun on tosi tyven keli, niin kannattaa uittaa niinku nopeesti. Minkälaiset välineet taimenhommissa niin perho-vehkeiltä vaaditaan? No taimenhommis mä käytän tätä Eumeri tosi isisettiä, mut mä oon nyt tähän taimenhommiin vaihtanut tähän tuo interi, slow interi siiman nytte. Mut tässä voidaan heittää ihan sillä interi siimalla, mikä tulee tässä setissä mukana. Eli miksi heitän haukisetillä, niin se, että pitää kuitenkin aika pitkiä heittoja heittää, niin tällä saa niin poveria siihen heittoon. Ja sä saat parinkymmenen metrin heitot helpolla heitettyä. Koska taimenet, ne on tuolla ihan rantakivillä saattaa olla, niin se heitto pitää lähteä tuo pitkälle. Ja, tai sitten joudut heittää kovassa tuulessa, niin se on toinen. Heitetään ihan tonne rantakiviin ja lähdetään sieltä aika nopeeta uittoa uittamaan. Onnistuuko tämä taimenen kalastus ilman venettä? Onnistuu, ja sanotaan, että melkein kaikista parasta on niin kuin rannalta tehdä, että meet ihan rannalta heittelee. Koska tuo
Nythän unelma keli heittää veneestä kuin tyven. Niin tuuli ei haittaa sun heittoa, että sä voit heittää ihan mistä suunnasta vaan. Mut sitten kun tuulee, niin tuo, se hankaloittaa. Hankaloittaa sitä perhon heittämistä. Tää niemennokka näyttää olevan tyhjä. Ainakin perholta. Onko käynyt lusikan perässä? Ei ole kyllä minkäänlaista havaintoa vielä, mutta sanotaan, että meritaive hommissa eli ei nyt vielä ihan vaikuta epätoivoon. Sieltä. Mitä Harri just äsken tapahtui? No otti taimen kiinni ja hyppäsi aika rivakasti ilmaa ja ravisti ja irti. Tää on tämmöstä joskus. Mutta meritaimen mies sanoisi, että päivä on pelastettu. Joo, kyllä. Kyllä se kummasti pisti veren kiertäälle. Siinä on tosiaan, tultiin tämmösen saaren rantaa ja ihan rantakiviltä ja uistin tuli pikkasen sieltä ulos ja sit tämä. Kyllä. Kun sä oot tommonen rauhallinen mies, niin osaako, tuleeko semmonen olo, että ei hyvää päivää? Ei se vaan niinku hauskaa, että jotakin tapahtuu. Meillä nuorilla on vielä oppimista. Välillä mua. Kyllä mulla on semmonen, mua syö sen takia miestä, kun olisi nyt saanut vaikka sun kanssa kuvaa sen. Niin, no kyllä se olisi ollut ihan kiva saada ylös asti ja ihan nätti kala oli, että ei siinä mitään, mutta toi... Tää on kalastus tämmöinen. Kamera päällä silloin kun tapahtui. Miltä se tuntuu, kun taimen närppää kiinni? Kun ne on vähän harvas ne tärpit, niin ei siinä sydän kurkkuu mene, mutta veri alkaa kiertää ja kyllä sitä sitten aina niinku vähän jää miettimään. Olisiko pitänyt tehdä jotakin toisin, mutta ei sitä. Vanha koira enää tapojas muuta. Se tulee sitten, jos se on tullakseen. Ei se ja hienoa se on aina, kun taimenkalas jotain tapahtumaa ottaa. Ja kyllä tässä niinku selkeä fiilis, kun Harrilla tömäytti ensin ja sitten sitten oli sulla heti kohta perään, niin kyllä tässä niinku alkoi Jaakkokin heittää. Ne kato asiat tärkeysjärjestykseen. Juuri. Sieltä. Kolmi piikki viimeisellä heitolla ja toimii. Jaakko, se on taimenen kalastaja. Kierretty. Oli ihan mukava päivä. Oli kyllä ihan mukava päivä, kyllä. Vähän tapahtumiakin, niin se aina antaa vähän uskoa hommaa. Jouluun kohti mennään, niin kyllä. Alkaa päivät lyhenee ja nyt joo. Tulee kello vastaan. Sinne lähti Harri. Viimeinen heitto ja katsotaan vielä kuuluisa tekniikka. Ihan normaalisti sitä kelaa. Joo, tällöin niin pyöritän tällöin. Niin kuin... Näin. Tätä on kalastus parhaillaan. Kyllä me on nautittu maisemista ja tyynestä päivästä. Ja... Koti rantaa kohon. Onko vilu? Ei. Kyllä nyt oli oikein sopiva keli. Ei ollut kyllä kylmä yhtä. Mikä Harri mieleen painuvi taimenreissua? Jaha. No kyllä se varmaan oli se viime syksynen. Yhden kerran pääsi käymään ja tuli pari hyvää kalaa ja aika monta tapahtumaa. Et se kyllä jäi ihan sillain mieleen se reissu. Ja ne reissut tuo, ne muistot kantaa pitkään ja niin, ne lämmittää kylmänäkin päivänä. Niin se on, että sitten kun tulee tyhjiä päiviä, niin sitä aina sitten jaksaa vaan mättää, että toi tietää, että se voi sieltä löytyä. Juuri näin. Ja vielä viimeinen, milloin taimenta kannattaa pyytää? No kyllähän taimenta kannattaa aina pyytää. Että... Taas on semmoinen tilanne, että piti lähteä vähän käymään ulkomerellä niin sanotusti. Aika tyyni on ja
marraskuuta eletään ja on semmonen niin sanottu usva ilmassa, eli voisi kuvitella, että siellä on taimenelläkin suu auki. Helppoa ei tule olemaan, mutta muutamia reissuja tehty ja kerta kiellon päälle. Ei muuta kuin lähdetään kattoo, miltä meri näyttää tänään. Aamun startti lähtee Spintube Flashillä. Tää on 12 grammaa ja 15 senttiä pitkä ja katsotaan, mitä meritaimen sanoo siihen. Kyllä Elmeri, voisiko tänään tulla kalaa? Voi tänään tulla. Katsotaan. Aina mahdollisuudet, kun yritetään. No, jos ei yritä, niin ei varmaan. Juuri näin. Yrittäminen palkinto. Siellä on. Ihan rauhassa vaan. Hieno homma. No kaunis kala. Kaunis kala. Mahtava Elmeri. Lähtee kuin unihiakka. Lähtee. Aivan käsittämätön. Aivan käsittämätön. Mahtava. Komia kala. Komia. Komia kala. Oi. Se jäi sinne. Mitä? Mut se oli komia kala. Se oli nelosen vitosen kala. Se oli Elmeri. Se oli komia kala. Se oli. Otetaan uudestaan. Hakkaako vielä sitä? Joo. Mullakin. Mitä siinä olisi voinut toisin tehdä? En osaa sitä. Ja uudestaan. Sieltä. Nyt on kova. Kova kalasta. Siellä. Hyvä Elmeri. On tiukkune. Hieno Elmeri. Se kun ottaa kalakingin aamutuimaa veneeseen, niin kaikki on mahdollista. Yes! Sieltä tuli. Komiaa pojat! Kas mittaa. Hieno on kala. 50 senttiä. Tuu sitten isompana. Sinne meni. Miltä tuntuu? Oliko Noniin. Elämän ensimmäinen? Oli. Noniin. Äsken tarjottiin isompaa, onneksi pieni paikkas, mutta se iso odottaa sua vielä. Ei ole ihan joka päivästä, että viiden heiton sisään kaksi taimenta, mutta tästä se lähtee hei.